Miten on mahdollista, että kylmän talven keskellä, kun ukrainalaiset tarvitsee kipeästi EU:n tukea, jälleen ollaan tilanteessa, jossa tukipaketti 90 miljardia on tullut torpatuksi. EU esitti joulukuussa Ukrainalle 210 miljardin euron lainaa, jossa olisi käytetty vakuutena Venäjän jäädytettyjä varoja. Esitys kaatui varoja säilyttävän Belgian huoleen mahdollisesta oikeustaistelusta Venäjän kanssa. Seuraavaksi alettiin työstää sitten 90 miljardin euron lainaa, jota otettaisiin EU:n budjettia vastaan. Asiasta piti olla jo sopu, mutta Unkari painoi jarrua viime metreillä. Nyt Unkari ja Slovakia syyttävät Ukrainaa maihin kulkevan öljyputkiston sulkemisesta, vaikka Ukrainan mukaan putkisto vaurioitui Venäjän droonihyökkäyksessä. Tälle Unkarin kovalle retoriikalle saattaa olla sisäpoliittisia syitä. Vaalit on tulossa. Ja nyt ollaan jälleen tilanteessa, jossa EU yrittää löytää jonkinnäköistä kompromissiesitystä. Ukrainan tukeminen vaatii nimittäin yksimielisyyttä. Ja jos yksi jäsenmaa torppaa, silloin ei päästä asiassa eteenpäin. Itse henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että näin ei saisi tapahtua. Yksittäinen jäsenmaa ei näin suuressa asiassa saisi olla tulppana ihmisten tukemiselle. Ukrainalaiset tarvitsevat sen tuen nyt, eikä kuukausien päästä.